Minä en kestä näitä iänikuisia muodollisuuksia. Mutta arvoisa kuningas. Kuka voisin itse päättää, miten käytän aikaa? Te olette hallitsija. No niin olen, mutta... Ja sitä paitsi, elämäntapavalvontakeskuksen tarkastaja tulee tänään hoviin tarkastukselle. Ei kai. No ei hätää, minä olen kyllä suorittanut päivittäisen voimisteluharjoituksen, eli joka päivä. Niin, ainakin melkein joka päivä. Eikä voi kieltäminen pelaamassa tietokonepeliä. No. Isä, niin? minulla on vieraita. Tässä on Riina ja hänen nukkeensa. Jaha, että ihan vieraita. Tervetuloa palatsiin. No niin, nyt sinä sait vieraita sitten. Mistäs kaukaa vieraat on? Mä asumme sirkuksessa. Sirkuksessa? Ihan totta. Eikös meillä ole huomenna käynti sirkuksessa? Kyllä. Kuninkaallinen vierailusirkukseen tapahtuu täsmälleen kello 19.00-21.13. Siinä kuulitte. Huomenna tullaan sirkukseen. No niin, kun te olette tulleet sieltä asti, niin teillä on varmasti kauheaa nälkä. Olen oikeassa. Sanokaa vaan, mitä haluaisitte syödä. Jäätelöä! Jäätelöä! Totta kai jäätelöä! Tuokaa jäätelöä!
tavaraa. Tietokonepelejä paljon. Ihanaa. Kiitoksia vielä kerran. Minä en halua. Anteeksi tyttäreni puolesta, mutta kyllähän vielä tulee järkiinsä. Huomio! Elämäntapavalintakeskukseen tarkastaja saapuu. Elämäntapakeskuksen tarkastaja saapuu. Jaha, ihana vieraani, nyt teidän on aika varmaan mennä kotiin. Pyytäkääpäs Adelman isosiskoa unelmaa, jos hän saattaisitte. Hänelle tekee ulkoilu hyvää. Ja sinäkin oletkin. Voitko saattaa nämä nuoret sirkukseen? Sirkuksessa tavataan huomenna.
unohtui tämä. Voi kiitos. Oli ystävällinen. Tuli niin iloiseksi vierailustanne. Tulitteko? Niin minäkin tulin. Ja oli kiva auttaa siivoamisessa. Voi ette olisi saanut tehdä sitä. Se ei ole teille sopivaa, prinsessa. Höpsis. Kerrankin minä tein mitä minä halusin. Niin, mutta... Huomio! Elämäntapavalvontakeskuksen
No, mikä tää nyt? Tämä henkilö ei suorittanut päivittäistä voimisteluharjoitusta.